Ville Koho on yksi palanen Saipan historian lahjakkainta ikäluokkaa. 27-vuotias keskushyökkääjä johdatti kapteenin ominaisuudessa Lappeenrannan Ylpeyden A-nuorten Suomen mestariksi keväällä 2002. Samalla kaudella tilille tulivat ensimmäiset pelit edustusjoukkueessa ja unelma ammattilaisuudesta alkoi muuttua todeksi. Imatran Ketterässä kiekkouransa aloittanut Koho oli nuorena myös lahjakas pesäpalloilija. 15-vuotiaana lupaava kakkospolttaja valitsi jääkiekon ja sitä ei ole tarvinnut katua. Tässä vuosien varrella niin antanut niin paljon kaikkea hyvää ja paljon kavereita, ystäviä. Ja nyt niitä tuolla ympäri Suomea ja ympäri Eurooppaa ja paljon pidetään yhteyttä. Että niin kuin pääasiassa niin ihan loistavia hetkiä. 400 ottelun rajaa lähestyvä Koho on pelannut koko SM-liigauransa Saipassa ja nauttii seurassa suurta arvostusta. Siitä kertoo myös rinnassa oleva C-kirjain. Lokakuun alussa puolustavan roolin tottunut sentteri sai komennuksen ykkösketjuun ja osoitti heti kahdella maalilla jokereita vastaan, että avuja löytyy myös hyökkäyspäässä. No, kyllä se on maistunut. Ja aikaa tullut lisää ja on sitä myötä tietysti vastuuta tuossa ylivoimapelissäkin. Ja tietysti se sitten tarkoittaa sitä, että pitää onnistumisenkin tulla. Missä roolissa olet mielestäsi parhaimmillasi? No kyllä, tuossa puolustavassa roolissa on tullut monta vuotta liigassa pelattu ja se on niinku ominta peliä plus sitten tietysti noi alivoimahommat, että niissä on ollut pääpaino, mutta niin kyllähän tällainen pikku piristys niin ihan hyvää tekee. Liigan pienimmällä pelaajapudjetilla kauteen lähteneen Saipan ei perinteisesti odoteta kamppailevan kärkisijoista. Seuran ainoa pääsarjatason mitali on pronssi 43 vuoden takaa. Esimerkki Keski-Suomesta antaa kuitenkin uskoa siihen, ettei se välttämättä jää ikuisesti ainoaksi. Budjetit ja nämä antaa tietyt rajoitukset aina joka vuosi, mutta miksei. Eihän Jyppi näytti viime vuonna, että voi pystyä ihan mihin vaan, kun kaikki natsaa kohdalleen. Ja totta kai ensimmäinen tavoite, että päästäisiin playereihin ja sitten katsotaan eteenpäin, että sittenhän kaikki on mahdollista. Mutta pelataan nyt ekan kuitenkin tämän runkosarjan.